Mäntänseudun osuuspankki Seppälän puistotiellä ja Länsitorin kadulla. Nykyaikaiset tilat niin pankkisalissa kuin kokoustiloissakin. Osaava henkilökuntamme ja tietokonetekniikka takaavat joustavan ja luotettavan pankkipalvelun. Tule asiakkaaksi. Liity jäseneksi. Saat monia lisäetuja. Mäntänseudun osuuspankki, paikkakunnan oma pankki. Tule Vilhelmiinaan nauttimaan hyvää kahvia ja maukkaita leivonnaisia. Vilhelmiinassa ystävällistä palvelua viihtyisessä ympäristössä. T-Market Heliniltä jouluksi suussa sulavat suklaat, maukkaat makkarat, lihat ja joulukinkut sekä monet erilaiset salaatit. Me täällä T-Market Helinillä olemme myös tänä jouluna valmistautuneet palvelemaan sinua. Tule ja totea se itse. Tervetuloa! Kumpaakohan koko sä oot ajatellut? Sitä pienempää. Puseroissa meillä löytyy ihan monenmoista. Meillä Armintorilla myydään tuoretta lihaa valinta- ja palvelutiskeltä. Tule valitsemaan. Tule Armintorin herkkuympyrään. Monipuolisesta hedelmävalikoimasta joka päivä tuoreet hedelmät. Suklaarasioissa on nyt vara valita. Valikoima nyt parhaimmillaan. Tule Armintorille.